tammikuinen talviyö, pakkanen puissa paukkuu. Kuki maltelee hangilla ja jossain koira haukkuu. Pohjois-Pohjanmaa, tarkemmin Taivalkosken kunta, nukkuu lumi peitteessään kuin karhu talviunta. Yhden kerrostalon ikkunasta heikko valo loistaa, siellä ystävämme toivo sydän surujansa poistaa. Tyhjät pöytäviinan pullot kertoo toivon tilanteesta, levityt valokuvat päättyneestä parisuhteesta. Kaikki ei siis mennyt aivan niin kuin toivo suunnitteli, viime maaliskuussa työpaikkakin yllättäen meni. YT, neuvottelut alkoi voimalaitoksella, sitä tilannetta toivo ei voinut koskaan kuvitella. Ensin lähti auto, sitten oma kotitalo, vakuutuspetos epäonnistui kun kesämökki paloi. Ei löydy uutta työpaikkaa ilman koulutusta, peruskoulupohjaista elämän kokemusta. Rakkaus ei kuole koskaan, niin toivo aina luuli, kunnes eräänä iltana baarissa hän kavereiltaan kuuli. Sun vaimolla on uusi mies. Mitä? Niin juuri. Toivon usko loppui, alkoi pöytä viinakuuri. Tammikuinen yö kunnan vuokrayksiössä, liikaa viha ja katkeruutta yhdessä yksilössä. Toivo on kyllästynyt ainaisin pettymyksiin, hän päättää lähteä ja päättää ettei lähde yksin. Eteisen komerosta toivo haulikkonsa esiin kaivaa. Haulitkin löytyy pian kun jaksaa nähdä vähän vaivaa. Takki niskaan, kengät jalkan ja mies talviyöhön juoksee. Ulos rappu käytävästä rakkaan villarinsa luokse. Uusi lumi tiellä hidastaa toivon matkaa, mutta tuska lisää voimaa. Ja näin mies jaksaa jatkaa kirkon kohdalla. Toivo hetkeksi pysähtyy puhumaan Jumalalle ja polvilleen pysähtyy. Rakas taivaan isä, sinun voin aina luottaa, anna mulle voimaa. En tahdo pettymistä tuota, rakkaus on kuollut. Usko ja toivo hiipumassa, näytä mulle paikka tässä kylmässä maailmassa. Vartti tunti vierähtää, ei vastausta kuulu. Pihalla leijuu ainoastaan hengityksen huuru. Toivo kääntää pyörän kohti viimeistä määrän päätä, kuunnellen fillarinsa ketjujen kirskuvaa ääntä. Kotitalon pihassa toivo haulikkonsa lataa, kyynelet jäätyy poskille, pulssi lyö 200. Auto tallin edessä on tuliterä Ford Galaxy, asen perällä hän iskee tuulilasin paskaksi. Toivo astuu kuistille ja tarttuu oven kahvan, potkaisee pari kertaa ulko oven lukkon vahvan. Tämän jälkeen marssii suoraan avoimeen autotalliin ja tyylikkäästi puhdistaa kenkänsä jalkaralliin. Seinällä on sorkkarauta, sitä toivo tarvii, takaisin ulko ovelle ja rauta oven karmin. Pieni vääntöliike ja kun vähän voimaa käyttää, ovi on vihdoin auki, talo kodikkaalta näyttää, valot syttyy eteeseen. Kun toivo sisään ryntää, pariskunta huomaa, ettei toivo hae hyväksyntää. Miehellä on pelkät bokserit, eks vaimolla yöpaita? Mies pyytää panikissa, laita pois se ase laita. Piippu painuu suoraan ton miehen takaraivon, toivo painaa liipaisinta, kääntää piipun suunneks. Vaimon nainen itkee hysteerisesti, rukoilee pelastusta. Toivo saa tiedon uuden liiton jälkikasvusta. Asen piippu kääntyy kohti naisen pullottavaa mahaa. Vielä koittaa tarjota toivolle hengestänsä raha, mutta valinta on tehty. Laukaus syössä kajahtaa, toivo horjuu pihalle. Pian jo aamukin sarastaa, tammikuinen talviö. Väsynyt mies nojaa puuhun, hän kääntää haulikon piipun suoraan oman suuhun. Usko, toivo ja rakkaus, kaikki kolme ovat poissa. Muisto elää vielä viikon lehtien otsikoissa.